Kiitoksia ja hyvää huomenta tosiaan Feskonin puolesta. Otetaan tuosta pikainen katsaus tuohon Feskonin vuoteen 2024. Eli meillä nyt on ilo kertoa kuitenkin, että vaikka nämä markkinat oli haastavat, niin Feskonilla meni ihan hyvin. Eli meillähän on kuitenkin 3 tukipilaria tässä hommassa tukijalkaa. Eli meillä on 3 erilaista liiketoimintaa, laasti, hiekka ja pinnoiteliiketoiminta, joka tietysti hieman suojasi nyt tässä tilanteessa. Eli siinä mielessä Strate3 tukijalan strategia toimii hyvin. Konsernin, eli kun puhutaan konsernista, niin siihen kuuluu silloin nämä meidän Suomen, Ruotsin ja Viron yhtiö. Kokonaisliikevaihto oli 44,9 miljoonaa, eli laskua ainoastaan 3,3%, johon meidän täytyy kyllä olla todella tyytyväisiä näinä aikoina. Myöskin liikevoittoa kertyi hyvin, eli tuo 4,2 miljoonaa, 9,3%. Ja tässä yhteydessä jo pitää sanoa, että erittäin suuri kiitos kaikille asiakkaille luottamuksesta Feskoniin ja Feskonin tuotteisiin sekä myöskin henkilöstölle aivan loistavaa työtä. Meillä on huippuporukka. Myöskin investoinneissa meillä oli kiivas vuosi, kokonaisuudessaan 5,4 miljoonaa euroa, kun normaalisti se pyörii siellä 1,2 miljoonan välillä. Henkilöstömäärä jopa hieman nousi 4 hengellä, eli siinäkin mielessä yritys kasvoi ja myöskin työtä tehtiin hyvällä mielellä, eli tuo ilmapiirikyseinen tulos oli 4. Se oli jo sama kuin vuotta aiemmin, että meillähän tuo asteikko menee 1-5. Ja se mikä oli todella kiva saavuttaa nyt oli tämä tapaturmataajuus oli 6,5. Meidän kokoisessa yrityksessä se tarkoittaa yhtä tapaturmaa ja sekin oli hyvin lievä. Eli todella lähellä liipattiin nyt sitä nollaa, mutta napataan se sitten ensi vuonna kiinni tai tulevana tänä vuonna. No sitten liiketoimintain lyhyitä katsauksia. Tämä laastiliiketoimintahan on meidän suurin liiketoiminta, eli siihen kuuluu erilaiset muurauslaastit, kuivabetonit, tasoitteet ja laatoitustuotteet. Sehän on selvää, että markkinatilanne oli vaikea. Ei me tuota asuntorakentamisen droppia karkuun päästy, mutta silti oli kuitenkin erittäin hyvä vuosi suhdanteisiin nähden. Meidän liikevaihto laski vähemmän kuin mitä kuviteltiin. Ja vaikka tuo runkotuotteiden lasku tosiaan oli merkittävä. Mutta sitten taas toisaalta siellä rautakauppamyynti kävi suhteellisen hyvin. Siellä on muutama prosentin laskua kokonaisuudessa rautakaupan myynnissä. Ja mehän ollaan aika vahvoja myöskin tuolla saneerauspuolella. Ja tulos muodostui myöskin erittäin hyväksi ja siitä auttoi, että meillä oli muutamia kehityshankkeita reseptien osalta ja nyt osui jalkalankulle. Eli päästiin todella hyvin tekemään uuden tyyppisiä tuotteita, uusia reseptuureja ja sitä kautta myöskin pysymään kilpailukykyisenä tässä markkinassa. Raaka-aineiden hinnat eivät nyt auttaneet asiaa, koska hinnan nousu tasaantui loppuvuotta kohti, mutta ei mikään hinnat eivät laskeneet. Kyllä tuntuu, että tuo hintojen nousu meidän alan raaka-aineissa on jatkuvaa. Mutta se, mikä meillä oli merkittävin panostus, varsinkin tämän hiilijalanjäljen pienentämiseksi, oli nyt tuo oikealla nähtävässä kuvassa oleva Hyvinkäälle rakennettu kierrätysmateriaalin jalostuslaitos. Se lähtee liikenteeseen, tuossa on vielä juuri tällä viikolla otettu kuva, eli se lähtee liikenteeseen maaliskuussa, jonka jälkeen me aletaan erilaisia kierrätysmateriaaleja, ne voi olla kuonia, ne voi olla tuhkia, ne voi olla myöskin muita materiaaleja prosessoimaan tässä laitoksessa ja sitä kautta korvaamaan sitä sementtiä, joka kuitenkin on se suurin tekijä tässä hiilijalanjäljen tekemisessä, niin korvaamaan sitä meidän tuotteissa. No sitten tämä meidän hiekkaliiketoiminta. Mehän ollaan Suomen suurin polttolaitos petimateriaalien valmistaja ja nyt Suomessa meille saavutettiin merkittävä kasvu. Laitokset ovat huomanneet sen, että tämä granuuli toimii niin paljon paremmin laitoksien poltossa kuin tavallinen hiekka. Se petimateriaalihan on siellä laitoksen kattilan pohjalla tasaamassa sitä polttolämpötilaa ja tämä granuuli kestää sitä lämpöä paremmin kuin hiekka. Ja tietysti meillä on myöskin tämä teknologiapalvelut,
joissa me analysoidaan tätä PETI-materiaalia, käytettyä PETI-materiaalia, tuodaan meidän laboratorioon, tehdään analyysit siinä, mitä kaikkia alkuaineita sieltä löytyy, mitä laitoksessa mahdollisesti voi olla jotain vikaa prosessissa ja antamaan sitten apuja taas näille polttolaitoksille. Ja se tietysti on erittäin arvokasta tietoa sitten näille laitosten toiminnalle. Mutta muiden mineraalituotteiden myynti kävi hyvin, eli puhutaan puhallusveden suoratus- tai urheilukenttien hiekkojen toimituksista, niin vuosi oli hyvin pitkälle samanlainen kuin aiemminkin. Ruotsissa nyt vihdoin ja viimein me saavutettiin se merkittävä päänavaus tuossa granulimyynnissä, eli juuri tänne polttolaitoksiin. Meillä on nyt useita, about 5 laitosta siellä, ja ne ovat pyörineet jonkin aikaa ja kaikki on mennyt hyvin. Ja nyt meillä on neuvottelua käydään jo yli 20 laitoksen kanssa, eli odotusarvo on tosi iso. Ja samalla me varaudutaan tähän kasvavaan kysyntään sillä, että me hankittiin tuommoinen suuri välivarastointialue, vuokrattiin Raahen satamasta. Eli sinne me pystytään varastoimaan yli vuoden tarpeeksi materiaalia, eli laitokset voivat olla kyllä huoletta siitä, että kyllä meillä materiaalia riittää kyllä heille toimittaa. Ja myöskin siihen varautumiseen liittyy tämä meidän suurin investointi. Eli tämä Raahen uusi granulitehdas, se moninkertaistaa meidän granulituotannon kapasiteetin. Ja kaikki rakennusvaihe on mennyt hyvin, se on valmistunut suurin piirtein aikataulussa. Ja tuotantoon me voitaisiin päästä tuolla maaliskuun lopussa. Ja sen jälkeen meillä on sitten kyllä kone, mikä tuottaa kyllä granulia kaiken sen tarpeen, mitä meillä tulevaisuudessa näillä näkymin on. Ja sitten myöskin meillä löytyy tämä pinnoiteliiketoiminta, eli siellähän meillä tuotteina on nämä polyuretaani-, epoksi- ja akryylipinnotteet lattioihin. Pieni liikevaihdon väheneminen tapahtui. Suurin syy siihen oli kuitenkin tämä viennin väheneminen, eli siellä Viron markkinoilla kilpailu hieman koveni ja myöskin muuta osioita viennistä hieman jäi pois. Samalla täällä Suomessa sellaiset teollisuuden korjausinvestoinnit ja tämän tyyppiset työt vähenivät, eli pientä hiipumista oli, jonka myötä tosiaan se liikevaihtokin meni alaspäin hieman. Mutta tulos oli kuitenkin erittäin hyvä edelleen. Meidän panostus sinne myynnin ja markkinoinnin puolelle on tuottanut tulosta ja tietyllä tavalla me ollaan kyllä positiivisesti suhtaudutaan tulevaisuuteen. Meidän tuotteet löytyy yhä enemmän sieltä suunnitelmista. No, uusia tuotteita. Meillä on muutamia tällaisia EP-primeria, monikäyttöistä pohjustinta ja myöskin tätä ESD-maalia, eli sähköä johtava maali, joka menee sitten tekniseen tilaan purkamaan sitä staattista sähköä. Tuossa oikealla näkyy, että näistä meidän lattiapinnotteista voi saada kyllä ihan taideteoksia. Eli siinä on lakeuden lähteestä kylpylästä otettu kuva ja myöskin siellä näkyy hieman noita seinäpilareita, jossa on käytetty meidän pinnotteita. No mitä sitten tälle vuodelle? Kyllä me edelleen odotetaan sitä, että maltillista kasvua me pystytään tekemään ja myöskin tietenkin tuloksellista vuotta. Teknisellä puolellahan tuossa mainittiin näistä ympäristöystävällisistä tuotteista. Siinä meillä on iso sarka vielä, varsinkin kun saadaan se meidän uusi laitos toimintaan ja soveltaa niitä materiaaleita meidän resepteihin. Niin se tulee jatkumaan vielä useamman vuoden. Laastiliiketoiminnassa kyllä valitettavasti meillä edelleen tulee olemaan välivuosi siellä. Ei se lähde meilläkään liitoon tuo homma ennen kuin asuntorakentaminen lähtee taas sen nousuun. Mutta hiekkaliiketoiminnassa meillä on Suomessa jo niin suuri, että täällä varmasti se suurin kysyntä tai kasvun aika on hieman vähentynyt, että se on vakaata se kasvu, mutta ei niin radikaalia kuin mitä se oli esimerkiksi menneenä vuotena. Mutta tuo Ruotsi on iso kasvun mahdollisuus. Siellä on kuitenkin voimalaitoksia selvästi enempi kuin mitä täällä Suomessa. Ja sitä me aletaan tuossa nyt sitten nappaamaan niitä laitoksia kiinni vuosi vuodelta. No, pinnoiteliiketoiminnassa siellä ehkä pientä valoa on tunnelin päässä, koska nyt on meillä tilauskannat näyttää jo harvinaisen hyvältä. Ja tuo teollisuuden investoinnit ehkä siltä pikkasen on piristämässä päin ja tuo julkisen rakentamisen hyvä vire
jatkuu. Et kyllä mekin Fesconilla odotetaan edelleen, me lähdetään siis hyvin turvallisin mielin tähän vuoteen, mutta kyllä mekin tietysti odotellaan niitä aikoja parempia ja mielenkiintoista nähdä, millaisia ne sitten ovat. Kiitoksia.